Heipä hei, arvoisa videon katsoja pitkästä aikaa. Hei, mä oon tässä miettinyt nykyaikaisia verkkokauppoja. Ja miten mä suhtaudun siis todellakin niihin. Ja mulla on semmoinen hassu ilmiö sinänsä, että mähän teen kaiken tietokoneella. Tietotekniikka on mun osa mun elämää. Niin mä en kuitenkaan posta vaatteita tai mitään muutakaan verkkokaupoista. Se tuntuu tosi oudolta, jos mä meen tekee jotain semmoista. Että ainoa, mitä mä ostan verkkokaupoista, on tietotekniikkaa. Ja se on mun mielestä niinku luontevinta. Että niinku ne ostetaan sieltä. Koska sä katsot speksejä jostain tuotteesta verkkosivulla, niin sulla on vieressä sitten joku kauppa, mistä sä sitten vaan tilaat sen. Niin se on ihan okei. Mutta sitten niinku kaikki tällainen muu, niinku justiin, että ihmisethän ostaa verkkokaupasta nykyään ihan mitä tahansa, jopa ruokaa. Niin se tuntuu tosi niinku sellaiselta etäiseltä ajatukselta, että mä pystyisin tekemään jotain semmoista. Mä pystyn tietenkin tilaamaan jonkun pizza ja tällaista näin. Sekin on vähän niin kuin toisenlainen juttu. Mutta just silleen, niin kuin, että ihmiset ostaa niin kuin elintarvikkeita jääkaapiinsa netistä. Ja vaatteita. Se on mun mielestä ihan hullu se vaatteiden ostaminen. Miten sä voit ostaa netistä vaatteita? Siis, kyllä mun mielestä siihen niin kuin kuuluu siihen kokemukseen, just se, kun sä menet jotkut klediot ostaa, niin kyllähän sun pitää niin kuin päästä niin kuin kokeilemaan niitä. Siis pelkkään se, että se näyttää niin kuin jossain kuvassa, niin eihän sillä ole mitään tekemistä siinä, että miltä se näyttää niin kuin oikeasti. Mä en niin kuin pysty siihen, niin kuin, mä en pysty yhdistämään valokuvaa ja ostamista. Se ei vaan toimi mulla. Mä tiedän, että hirveän monet, itse asiassa niin kaikki, joita mä tiedän, niin tekee tätä, että ne ostaa, ja niille se on ihan okei. Mutta mä vierastan sitä tapaa. Niin mä en, jos mä menen niin verkkosivuille ostamaan vaatteita, paitoja, housuja, täytyyhän niitä testata, täytyyhän niitä kokeilla. Sitten on näitä tämmöisiä, että joo, että sä voit kokeilla ja palauttaa. Ja mutta sehän on ihan hirveä häslinki, siis mitä hittoa. Eihän siinä ole mitään järkeä. Sä tilaat, sä odotat pari päivää, ehkä viikon. Sitten sä kokeilet sitä pari sekuntia ja huomaat, että se ei sovi. Sitten sä pakkaat sen ja pistät sen takaisin. Mitä hittoa? Eihän tossa ole niinku järjen häivää. Mut mä menen tohon ostarille. Kokeilen sitä klediua. Katon peilistä, miltä mä näytän. Sopii, ei sovi. That's it. Ostan, en osta. Mutta et sä niinku laitat rahat kauppaan, verkkokauppaan. Odotat pari päivää viikon, kokeilet, pistät paketin takaisin ja rupeat tappelemaan niistä rahoista. Mitä? Siis mitä? Eihän tossa ole järjen häivää. Mut kaikki tekee sitä. Miten te pystytte siihen? Mut mä en niinku, mulle ei oo, mä en saa sitä niinku, se on mun mielestä vaan niin outoa. Mä menen tonne johonkin kauppaan, verkkokauppaan, ja sit mä katson jotain vaatteita, niin mä en saa mitään niinku semmoista yhtymäkohtaa siihen, että joo, näin mä haluan tilata. Mut silti kaikki Amazonit sun muut toimii niinku, mikä on kääntynyt ihmisessä sillä lailla, että toi on ihan okei, että sä ostat valokuvan perusteella tuotteen. Joo, mä ostin tota, mä oon ostanut kyllä muutakin kuin pelkkää tekniikkaa. Kun nyt miettii silleen, niin kuin, joo, mä ostin tuolin ja mä ostin polkupyörän viimetteeksi tämmöisiä isoja ostoksia. Okei. Mä tein sen virheen. Minä tutustuin siihen tuoliin valokuvien perusteella. Ja kun mä sit kasasin sen, niin se oli aivan kamalaa.
latua, se kyseinen tuoli. Mä en pystynyt istua siinä. Siinä oli kauheat käsinojat sun muuta, niin kuin aivan täyttä roskaa. Mutta niissä valokuvissa se näytti niin äärimmäisen hyvältä ja ominaisuudet vaikutti niin hitsin hyviltä. Mutta todellisuudessa se oli semmoinen, niin kuin ei läheskään sen rahan arvoinen, mitä mä siihen laitoin. Mutta mä en alkanut tekemään sitä vaivaa, että mä pistän sen takaisin menemään sinne kauppaan ja tappelemaan rahoista. Mutta jos mä olisin mennyt huonekalukauppaan, etsinyt itselleni hyvä toimistotuoli siihen hintaan, mä olisin päässyt kokeilemaan sitä. Mä olisin tiennyt, mitä se on. Mun ei olisi tarvinnut kasata sitä ensiksi, että mä pääsen testaamaan sitä. Mutta verkkokaupassa näin se joudut tekemään. Toinen oli polkupyörä. Mä ostin polkupyörä. Piti olla todella hyvä polkupyörä. Sen satula on semmoinen, että siinä ei voi polkea pitkiä matkoja. Se on täysin mahdotonta. No satula voi tietenkin vaihtaa. Mutta mitä jos mä olisin mennyt urheilukauppaan ja kokeillut pyörää ja ostanut sen ihan tavallisesti, niin mun ei olisi tarvinnut yllättyä epämieluisesti sen takia, että minä menin sen netistä tilaamaan. Että niin kuin tämmöisiä asioita. Mä suosittelen todella paljon sitä, että ihmiset menee paikan päälle. Sitten on totta kai tapauksia, että ei ole olemassa mitään ostoskeskuksia tai tämmöisiä kauppoja lähettyvillä. Se on vähän eri asia sitten. Et silloin niin kuin totta kai se hyöty verkkokaupoista on suurempi. Mutta niin kuin ihmiset elää isoissa kaupungeissa ja tekee näitä tilauksia. Mitä ihmettä? Siis mikä siinä on? Ja sitten kun se ei ole edes se, että netistä saa halvemmalla. Kun ne menee sinne brändikauppoihin, niin se ei ole mitenkään halvempi. Ja useimmiten noissa ostareissa, niin niissä on aika hyviä tarjouksia. Semmoisia, mitä ei vaan kirjoiteta nettiin. Et niin kuin, on tosi outoa, niin kuin miten ihmiset on muovautuneet sellaisesta tai mukautuneet tähän tällaiseen maailmaan, että me vaan tilataan. Ja sitten sä näet sen vaivan, että jos et sä halua maksaa älyttömiä, että sä saat sen paketin kotiin, niin sä näet sen vaivan, että sä käyt hakea sen jostain ihmeen laatikosta. Ja sitten sä roudahdet sitä pitkin kyliä ennen kuin sä tuot sen lopulta kotiin. Niin kuin, tämä on ihan outoa. Siis, joo. Ja mun pitää sanoa tuosta sohvasta. Mä olen ostanut tuon sohvan Sotkasta muistaakseni, koska mun äidilläni on samanlainen sohva. Ja se on siellä ihan okei. Mutta täällä toi sohva on aivan kauhea. Joo, nyt mä sanon. Sitten olisi voinut käydä niin, koska Sotka käyttää erilaisia valmistajia ja se laatu on aina vähän niin kuin lottoomista niiden kanssa. Niin olisi voinut käydä niin, että kun mä menen katsoa sieltä sitä jotain huonekaluliikkeestä, menen katsoa tuota ja se näyttää siellä hienolta ja tuntuu hyvältä ja näin poispäin. Mutta sitten se, miten toimitetaan, niin voi olla täyttä kuraa, niin kuin mulle kävi. Että mähän nyt siis ostin ton kyllä verkkokaupasta, muistaakseni. Ja se on huono. Tuossa on niin kuin semmoisia välipuita. Ja kun sä istut tuohon sohvalle, niin sä tunnet ne puut. Sun niin kuin persuksen alla. Se on ihan älytön. Keskellä sohva on semmoinen pitkä, mitä, en taju. Mutta joo, se häipyy. Mä jossain vaiheessa ostan uuden. Ja varmasti ostan paikan päältä niin, että se myyjä, mä vaadin sitä myyjää katsoa mua silmiin, kun se myy mulle jonkun sohvan. Ja toi on niin kuin kanssa se, että sä toimit ihmisen kanssa. Niin sekin on kivempi. Mä menin ostaa, kun tuossa oli risteiset, mä menin ostaa itselleni uudet housut ja paidan. Dressmannista. Ja se palvelu siellä oli huippu. Mä sain siihen, niin kun, että ne leikattiin ne housut mulle sopivaksi ja koko helahoito. Ja sitten katsottiin, että miten paita istuu ja kaikki tällaista. Niin kun, se oli henkilökohtaista palvelua.
Se on oikeasti tosi kivaa. Siinä on tyyppi, joka oikeasti tietää niistä kledijuista jotain. Sun ei tarvi esittää, että sä tiedät jotain niistä. Ja et niinku, kyllä se on, niinku, se on niin paljon parempi kokemus ostaa tuommoisia niinku, mitä tahansa oikeastaan niinku ihmiseltä. Et siinä on se ihminen. Se on inhimillisempää, kivempaa. Ja kuitenkin tämä tulee nyt ihmiseltä, joka elää netissä ja mulle tietotekniikka on kaikki kaikessa. Niin tämä on ihan sama. Yhtä lailla on niin kuin näitä deittisovelluksia. Mä en ymmärrä niitä. Ne toimii tosi monelle. Mä tiedän, että se toimii monelle. Mutta mä en vaan itseäni näe niissäkään. Niin kuin, mä en osaa olla sellaisessa. Niin kuin, se tuntuu myös niin etäiseltä, niin kuin deittisovellus. Mä en ymmärrä sitä. Mä en ymmärrä tuommoista. Mä en osaa. Vaikka se on netissä. Ja mun pitäisi olla kaikissa noissa tuommoisissa jutuissa. Mun pitäisi kaikki tilata netistä ja ruuat ja kaikki. Mutta niinku, se ei, mä en sitä niinku osaa. Mä, kaikista luontevinta on vaan se, että mä ostan tietotekniikkaa. Niinku, ne mä ostan netistä ja näin. Et no, oon ostanut muutakin. Siis, joo, mutta siis ennen kaikkea niinku, tietotekniikka tulee ostettua, just näytön ohjaimet, emolevyt, prosessorit, tällaiset isommat jutut, niin ne tulee ostettua netistä. Mutta sitten ajatellaan vaikka kuulokkeita, niin nämä on ostettu ihan kaupasta, City Marketista nämä itse asiassa on ostettu. Et niinku, netistä voi ostaa tietynlaisia juttuja, mut suurinta osa asioista ei, mun mielestä. Mutta kertokaa mulle, miten teillä esimerkiksi just se vaatteiden ostaminen netistä, niin miltä se niin kuin tuntuu? Siis mikä siinä on se ratkaiseva tekijä? Miten se, niin kuin, miksi netistä? Miksi vaan netistä? No. Ei mulla sitten muuta. Täältä. Tähän.